niin sitten tässä on näitä Coreflect heijastimia ja näähän on oikeasti tosi hyviä. Näihin muuten kaikkiin saa omalla painotuksella sitten, kunhan se sopii tuohon heijastimen sisälmykseen vaan, niin voidaan painottaa mitä vain. Tossa on tommonen ja sitten löytyy kummitus ja kun mä tiesin mitä täällä on, tiesin vähän mitä odottaa, niin täällä on myöskin muita malleja. Tää taisi olla sama mikä oli tossa. Niin oli myöskin tämä, mutta koiraa ei tainnut olla tossa äsken. Sitten löytyy tämmönen kukka myöskin. Ja nämä Coreflect heijastimethan on, että jos näitä on nyt 2 ryhmää, edullisemmat ja kalliimmat. Ryhmä 1 on 100 kappaletta, niin se on 267 € plus alvi ja se on sitten niillä lanka- ja hakaneulakiinnityksellä. Ja ryhmä 2, niin se on 292 plus alvi. Niissä on myöskin se lanka- ja hakaneula kiinnitys, mutta tosiaan näihin saa halutessaan sitten myöskin toisen kiinnityksen. Eli esimerkiksi tämmöisen, niitä oli muitakin vaihtoehtoja. Voidaan katsoa